pitkästä aikaa am aam, joka tuli Discordin puolella. Kolmari tuli mieleen tästä presidentin elämäni biisi jaksosta, että mitä mieltä olet poliitikkojen esiintymisestä viihdeohjelmissa? Sinällään ymmärrän, jos ohjelman tekijät haluaa antaa ihmiselle lähestyttävämmän kuvan poliitikoista mutta kun samassa ohjelmassa ihmisoikeuksien puolesta puhuva vasemmistoliberaali ja vähemmistö kannoista on tuttu konservatiivi heittää keskenään läppää ja on oleminaan parhaimmat ystävyykset, niin omasta mielestä se tuntuu tosi kringeltä ja feikiltä. Äh, tässä on periaatteessa kaksi erillistä tekijää, mutta lähestytään mielenkiintoisesti jälkimmäisestä. Eli tota... Jos on vasemmisto-liberaali ja vähemmistö-vihamielinen konservatiivi, niin on ihan mahdollista heittää keskenään läppää, joka on ihan samanlaista, mitä varmaan ihmisillä voi arkeisestikin olla kokemuksena, että on joku perheenjäsen tai joku muu kaveripiirissä oleva henkilö, joka ei niin kuin erityisesti jaa samaa arvomaailmaa, mutta jonka voi tulla hyvin juttuun, jos ne asiat ei pyöri sen ympärillä. Ja sitten se, mikä muodostuu ongelmaksi, on tietenkin sitten, että mitä niitä kokee tämän asian, että minkälaisia arvaristiriitoja tulee tai muuta, jos tulee. Ja sitten toinen on se, että miten muut näkee, et jos mun muut äh, valveutuneet kaverit näkee, että mä hengaan tämän kanssa, niin mun brändihän kärsii tästä. Niin voi olla se, mitä tapahtuu. Äh, äh, mutta sitten tämä on eri asia tietenkin, sit, kun kyse on poliitikoista, jotka on enemmän esillä ja on siellä julkisen areenan puolella. Mutta tämä on vähän semmoinen monimutkaisempi kysymys tietyssä mielessä, että kun tämä on niin hankala jotenkin ehkä kommunikoida nämä kaikki tasot tästä asiasta, mutta mä yritän. Ää, jos me mietitään ihmistä, niin ihminenhän voi olla siis. Tota, kujalla joistakin asioista, että ihminen voi olla empaattinen, vähemmistö, vihamielinen henkilö, vähän erikoinen äh, tota, kokonaisuus ja käsitys, mitä voi olla joista, jollain ihmisellä. Mutta ne on just tämmöisiä, että kun monet, monet, asiat meidän maailmassa liittyy siihen, että miten me ymmärretään, että miten maailma toimii. Ja joku ihminen voi olla sillä että Suomessa on rajalliset resurssit, niitä ei riitä muille. Mä välitän Suomesta ja suomalaisista. Jos tänne tulee jotain muita, niin ei mulla niitä vastaa, mutta mä oon huolissani Suomesta ja näin edespäin. Tää, joillekin tämä voi toki olla semmoinen, että ne pyörittäis valehtelee tämän kannan, tai sitten jotenkin, että ne siinä tietyssä keskustelussa valehtelee tämän kannan näin että tarkoituksena myydä jotain radikaalimpaa ideaa, mutta sitten myydään se tälleen mahdollisimman tota, hyväksyttävällä tavalla. Mutta myös mahdolliset että ihminen aidosti näkee tämän asian näin. Niin sitten jos sä keskustelet jonkun tyypin kanssa tästä asiasta näin jossain vaikka baarissa, niin sitten sä oot sillä, että ai sä vihaat vähemmistöi mitä vittua, sä haluat hakata ne ja tappaa ne, sä haluat ne siis keskitysleireille, niin me varmaan ymmärretään, että tämä on vähän reaktio toki sitten joillakin on just tämä, että ne aidosti ajattelee näin, mutta ne tuo sen esille tällä tavalla, mutta ne pitää huolensa, että että vain sinä tiedät tänne, että ne vinkkaa sulle silmää koko ajan, että mitä ne oikeasti tarkoittaa ja hyökkää sun kimppuun manipulatiivisella tavalla, jos millään tavalla tuot esille sen, minkä te molemmat tiedätte pitävän paikkaansa. Tämmöistä hauskaa sosiaalista peliä. Uh, mutta mä oon pitkään just ehkä tuskaillut tämän kanssa, että miten, Miten lähestyä tätä asiaa, koska sitten siinä on myös oma riskinsä, Ää, on ihan sama, että onko joku ihminen tietoisesti tekeekö tätä vai ei, mutta on oma riskinsä siinä, että me muodostetaan jotenkin joistain tietyistä poliitikoista ja ryhmittymistä vaan semmoinen, että, että nämä on vaan typeriä, mutta hyviä ihmisiä. Sillä tarkoitusperillä ei, ei vält, siinä mielessä ole merkitystä sen käytännön seurausten kanssa. Et, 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 niinku, se olisi jotenkin tärkeää, että ei muodostu tämmöistä kuvaa tietyssä mielessä, mutta sitten samaan aikaan riski myös, että jos jotain ihmisiä liiallisesti demonisoidaan, ja sitten myös miettiä, että mitä, mi, mitä hyviä seurauksia silloin, että vaikka jotain niinku, laittaa ulkopuolelle tai jotain muuta tällaista. Että <coughs> et, et just jos joku julkinen poliitikko tapaa toisen julkisen poliitikon, että se on heti silleen haista vittu, <laughs> niin että mikä, mikä merkitys sillä on itsessään. Sitten voidaan siirtyä ensimmäiseen osioon, eli tota, näiden poliitikkojen osi, esiintyminen vihdeohjelmissa. Mä en usko, että ohjelman tekijät yrittää luoda ihmisille lähestyttävämpää kuvaa poliitikoista, vaan saa ne PR-ihmiset niiden poliitikkojen takana, jotka tätä yrittää tehdä, vaan he yrittää vaan siis saada katsojalukuja. Että, tota, se on oikeastaan siinä se selitys. Toki jollain ylellä voi ehkä olla joku tämmöinen, että mm, kaikki ihmiset ei ole niin kiinnostuneita politiikasta. Halutaan demokratisoida poliittisuuden, poliittisuutta itsessään ja tuoda se useamman ihmisen kotisohville. Tämähän on viihteellinen tapa tehdä se asia. Siellä voi olla joku tämmöinen perustelu taustalla. Äh, mutta mä en ole nähnyt sitä elämäni biisi jaksoa, koska ei kiinnosta. Äh, Mä niin muuten tykkään kyllä, on ihan kiva formaatio, joskus katsonut, mutta se oli äärimmäisen epämielenkiintoinen konsepti itselle. Ehkä just tämän takia, koska siellä on, ne, siellä on aika paljon semmoista, että, niin kuin, että ei niistä ihmisistä lähde kauheasti irti, ja näin mä ehkä ymmärsinkin, että ei lähtenytkään. Mutta se hyöty siinä on ehkä... No en tiedä, voisin jotain hyötyä olla, koska se, se, että jos jonkun poliitikon voi laittaa erilaiseen kontekstiin, niin se voi antaa jotain semmoista tietoa, mitä muuten ei tulisi. Ja varsinkin jossain viihdeohjelmissa, niin se ehkä saattaa jonkun verran riisua niitä puolustusmekanismeja, koska se on kuitenkin eri asia olla jossain asiallisessa tentissä, missä sulta tentataan niitä asioita sillä, että onko tämä nyt asia näin vai ei niin silloin ollaan valmiiksi aika aseistautuneita siihen tilanteeseen. Mutta sitten jos on semmoinen, että hei nyt kokkaillaan yhdessä, mikä sun lempiruoka on ja muuta, niin siinä tuskin on sitä puolustusmekanismia, tai jos olisi, niin se olisi tosi huonoa PRää. niin Toki tämä voi ehkä vaan tehdä muutaman kerran, mutta tota, jos, joku, jos olisi joku äärimmäisen ovela juontaja tota, muu, joka siinä toimii, joka osaisi upottaa tämmöisiä jotain vakavia kysymyksiä näihin tota, hupailun keskelle, niin sittenhän se voisi tuottaa ihan mielenkiintoisia vastauksia siltä kyseiseltä poliitikolta itsessään. Ää... Tai sitten just se, että kun ne kysymykset on niin arkisia ja muuta, niin sitten se poliitikko vastaa väh vahingossa jotain, mikä paljastaa sen politiikan luonteesta jotain, mitä hän ei haluaisi suoraan sanoa suuremmalle yleisölle. Tämäkin on mahdollista. Et mä näkisin, että siinä on kuitenkin se siis semmoinen hyöty, että siellä voi vahingossa tapahtua jotain, joka paljastaa jotain. Ja se voi olla tuo ehkä, niin, mutta mä en osaa sanoa, kyllä, me... totta kaihan niillä on aika korkealla, niin suojat tämmöisissäkin tilanteissa. Että et se nyt niin poliitikoilla on aika selkeäksi tullut, että milloin, aina kun kameraan päällä, niin sulla on aina suojat päällä <tryllisesti> tyylisesti. Ei sun tarvitse mokata kuin kerran ja se on siinä käytännössä. Ää, mutta tota, ehkä se olisi manipulatiivisen tapa jotenkin ja ehkä saada pahingossa sieltä jotain ulos. Niin ää, tässä on ainakin se yksi näkökulma siihen. Ää, tyylisiä ne on ja erityisen mun mielestä ehkä... ehkä kaikista kringeimpiä on, mutta mä en tiedä, mä en yritän just miettiä, että onko Suomessa vastinetta tälle, ehkä, on on siis sinällä on, on tämmöisiä poliitikkoja, jotka on sillä, että hei, me ollaan tosi hip ja cool, niin kuin Barack Obama oli, ja se on sitten tietenkin tosi ikävää, jos monet niin tämmöiset koomikot, satiirikot tai muut, jotka on normaalisti yhteiskuntakriittisiä tai muuta, niin lähtee PSAlle, että tämmöisiä hip, hip and cool poliitikkoja, ja sitten jotenkin unohdetaan se kaikki kritiikki tai muu, mikä siinä on taustalla tai päästetään, niin tosi helpolla. Ja ollaan mukana luomassa sitä brändiä, ollaan mukana, mukana edesauttamassa sitä. Ja näissä voi toki olla sitä, että he ovat ihan yhtä manipuloitujakin muutkin, tai sitten jotain heidän omaa kyynisyyttä, hyödyn tavoittelua, tai sitten semmoista todella naivia suhtautumista asiaan. Että voi olla kaikkien näiden yhdistelmään tai va vain yhtä niistä. Mm. Mutta siinä mielessä ihmisillä on aina kaksi personaa, persoonaa, että ihmisellä on se poliitikkopuoli ja sitten siellä on se joku, joku, joku muu oma puolensa. Ähm, ei niin, että ne välttämättä mitenkään erillään toisista kauhean paljon, mutta varmaan ihmisillä on kokemuksia niistä tilanteista, että on se joku kaveripiirihenkilö, joka ei koskaan puhu politiikasta, sitten kun se puhuu ja sille, ähm, mitä, mitä täällä tapahtuu. Mm. Että ei osaa yhtään nähdä, että sieltä voisi tulla sitä ulos. Mutta tästä ne ristiriidat yleensä tulee just siinä, että jos ihminen normaalisti hyvin empaattinen ja muuta, ja sitten se kääntyykin ihan suoraan vihamielisyyteen jotain tiettyä henkilöitä, ryhmittymiä kohtaan, niin siellä on todennäköisesti jotain taustalla muuta, mikä siihen johtaa. Että ehkä joku on tarpeeksi vieras itsellä, että se on helppoa, tai joku on liian tuttu, jonka takia tulee ahdistusfiilis siitä, että apua, mä, mä, mä suhtaudunkin empaattisesti näihin joihinkin pakolaisiin, tämä on todella ikävää, Ää, nyt mun pitää jotenkin rationalisoida tai joksikin muuksi, mä en halua kokea tämmöistä empatiakuormaa, mä itse asiassa vihankin niitä tai mitä tahansa muuta voi tapahtua siellä taustalla. että siinä, siinä kannattaa olla lähinnä hereillä. Tämä oli itse asiassa taas mun mielestä ehkä mielenkiintoisempi aihe tästä kysymyksestä just tämä, että miten, miten suhtautuu ihmisinä näihin ihmisiin. Nämä, koska jostain syystä mun mielestä yleisessä keskustelussa nämä esitetään jotenkin päinvastaisina asioina. Siis jotenkin silleen, että jos sä suhtaudut ihmismäisesti tähän ihmiseen, niin sä legitimoit hänen poliittisia kantoja ja edesautat hänen voimasuhteiden kasvua tai jotain muuta vastaavaa. Ja se on niin, että näin voi tehdä ilman, että tekee tätä, mutta siinä vaan pitää olla hereillä. Ja se voi olla haastavampaa, siis jos puhutaan nyt julkisesta tilasta, on toki ihan eri asia, jos sulla on kasvotusten keskustelu tämmöisen ihmisen kanssa, koska No en, tuskin sä voit väitellä häntä pois kaikista hänen positioistaan ja ä, tuskin niin hän vaan maagisella tota, manipulaatiokyvyllä saa sut mitä tahansa, että varmaan tämmöisissä voi ihan vapaasti uskaltaa keskustella asioista. Mutta niin ja sitten no niin. Nämä on toki myös vähän sit näitäkin asioita, että millä, millä asteella me puhutaan. Jos, jos siellä on joku tyyppi, jonka poliittinen agenda on murhaa kaikki lapset ja, <laughs> ja se on niin kuin, tota, johdattaa jotain salaista väkivaltaryhmittämää, jotka tekee näin tai jotain muuta. Niin me, joo. Tässä, tässä vaan just se, mikä mun mielestä hankaluus on, on se, että todella ikäviä seurauksia tulee yllättävän empaattisten ihmistenkin olemassaolopolitiikassa. politiikassa ja yllättävän ikään kuin pliisujen poliittisideologisten tota, positioiden kautta, jonka takia tässä on hyvä muistaa siis, että, että just tämmöinen ehkä vasemmistoliberaali henkilökin saattaa olla mukana semmoisessa käytännön politiikassa, joka on äärimmäisen hirveätä ihmiskohtaloilta ja seurauksiltaan kaiken arvomaailmansa kanssa ja kaiken hyvyydensä kanssa, mitä edustaa. Että Tämä on ehkä se suurempi ongelma, mikä minulla tuntuu päässä olevan, on vähän just se, että me unohdetaan, että miten paljon niin kuin ihan semmoisella hyvällä muodolla olevat ihmiset, kun mä puhun muodosta, niin mä tarkoitan just sitä, että joku on vaikka siististi pukeutuva, siististi kammattu ihminen, joka hymyilee ja vaikuttaa tosi mukavalta ja onkin sitä. mutta ne poliittiset seuraukset voi olla äärimmäisen kauheita, mitä sitten monella tavalla tekee. Vaikka se muoto on se, että hei me ollaan EUs, meidän pitäisi olla EUs, meidän pitäisi olla tehdä tätä. Mä haluan, että meillä on hyvää argumentointia. Suomessa lainsäädäntöä pitäisi uudistaa näin. Meidän pitää olla oikeudenmukaisuuden ja tasa-arvon maa. Kaiken, kaiken tämmöisen puheen kautta voidaan muodostaa sellaista politiikkaa, joka on käytännössä äärimmäisen hirveätä ihmiskohtaloiden ja kaikkien muiden kannalta. Mutta me harvemmin osataan vihata tämmöisiä ihmisiä. Meidän paljon helpompi vihata äh, huonosti pukeutuvaa hei, äh, historioitsijaa, joka vaikuttaa olevan hieman humalassa tietyissä tilanteissa ja sanoa aika suoraan asioita. <coughs> tämmöistä henkilöä on paljon helpompi vihata ja tämmöistä henkilöä on paljon helpompi nähdä tämmöisenä pahana ihmisenä ja muut pääsee pälkähästä aika pienellä. niinku käytännössä vain esteettisillä asioilla. Se on ongelma. Ja, sitten just tämä, että... Niin. Tämä olisi myös niin pitkä aihe. Mutta tämä on mun mielestä sellainen asia, mistä ihmistä olisi hyvä olla kartalla. Ja tunnistaa itsessään ja tunnistaa omissa tuomioissaan. Että jos vaikka katsotaan rajapolitiikkaa ja muuta, niin kannattaa katsoa, että mitkä kaikki myös vasemmistoliberaalitkin on ehkä ehdottanut tiettyjä kompromissiratkaisuja tai rationaalisia ehdotuksia aiheesta. Ja kun puhun vasemmistoliberaaleista, niin mä en puhu sinällään mistään vasemmistolibertaareista tai muista tämän tyylisistä henkilöistä, vaan ihan siis niin kapitalismia kannattavista ja niin edespäin. Mutta ehkä tässä oli tämä video, ainakaan tulee soitto, ja niin voin vastata siihen.